Joo, sama teksti. Kato ton portaikon päähän. Mikäs mörkö siellä? Onko sitä nyt vähän, onko sitä nyt reilua, että sä teleporttailet niinku joku jumala täällä ja... En mä jatkuvasti teleporttaile, onneksi. Älä muuten, jos joku haluaa sen jokin uskonnon saada itselleen, niin täältä löytyy. Meillä on silmät kyllä tosiaan. Eikö jokas? Niin, eikö se ollut nimenomaan siis... se söit? Eikö Setin silmän söit? On Setin silmä, joo. Järmeen silmän. Täällä on, täällä on tämmönen kuin Nunu the Cannibal, niin tätä voi oppia Acolyte of Yogg ja sitten Emote Cheer. Cavern of Fiendsin lähellä. Mä en kyllä ole Yoggin palvoja. Mä oon Mitran uskollinen palvoja. Mitä nyt vähän settiä siinä sikussa? No siis se oli vähän pieni heikko hetki se setteily siinä. Täällä voi vetää jotain lootusta naaman täyteen ja... Niinpä. Rupet näkemään vähän erikoisen juttu. Se on aika vaikeeta. Miten toimiiko tää oikein? Kiinni! Vittu! Ai perkä, mä kuolen tässä kohta. Tämä on mukava tää paasi. Joo, tää ei ihan taida onnistua. Todennäköisesti. Ja jotkut ihmiset tekee ihan mahdottomiin paikkoihin näitä. Aha, eli onks tää niitä näitä ei voi tätä kiinni? Sulla on muuten heltti alhaalla. Joo. Ah, täällä oli kummituksia. Ups. Tää on tosi riskaabelia nyt tää. Se on kans, että riippuu minkälaiset panssarit sulla on päällä. Tää ei varmaan voi kiivetä sillain niinku... Tiedätkö tätä kattoa pitkin? Pystyy. Nää on melkoisia apinoita. Ohjattavuus on vähän niin ja näin, mutta kyllä se niinku toimii. Niin. Pitää vähän ottaa kyllä lisää staminaa käyttöön. Joo. Voisi vaan hypätä tuohon ja ottaa kiinni tuosta. No nää hyppää realistisen korkealle, ei kovinkaan. Oho! Joo, tää ohjattavuus on kyllä... Mut siis... Tärkeintä on, että se onnistuu. Mene nyt vittu oikeeseen suuntaan! Ei mulla staminaa loputtomasti. Okay. No niin. Lyppen ei murskaantunutkaan. En tiedä mitä täällä on, mutta... Ihmisillä on tapana, niin kuin, että ne tekee ihan mahdottomiin paikkoihin täällä niin kuin leirejä. Mulla on vähän sellainen henkilökohtainen missä, että mä keräilen täällä niin kuin näitä story-bittejä ja lorea ja muuta. Ja... Se on ihan hyvä, että joku tekee sitä. Niin voit sitten kierrättää meidät. Joo. Tuossa on nuotio tuossa. Joo, mä sain. Haamut meni tuosta, niin siellä oli... Sain, joo. ...sellainen nuotti. Semmoisia aseita, mitkä mua kiinnostaa. On nää muuten ihan hauskaa luuttia vielä. Niinku täytettyjä eläimiä. Niinku niitä. Pääsee trollaamaan teille sitten. Tuolla on taas tämmönen supply box -tyyppi. Jos haluaa ottaa sitä jotain hauskaa. Tää onkin vähän isompi leiri. Joo. Siinäpä on. Täällä olisi kakkostason karpentteri. Löysin vaan kakkostason karpentteri tästä joen varresta, että ajattelin sitä kolauttaa muutama kerran. Meinaat napata sen. Meinaan napata, kato. Se on yksin. Se on hyvä, pätevä. Mä tekin semmosen tykialaisen tyypin. Niin, mä voisin ottaa... Tuossa on kahden orjuutta ja... Tää on hauska. Just jostain. Noin. Narut on mukana.
Eihän toi meidän seppä niinku tota lopullinen tulikohta tietenkään ole. No ei niitä oo useampia, mut se siis ne vaatimukset. Ei. No. Demoniotus. Mitä sä niistä demonista tarttit? Verta, brimstonea. Joo. Mistä saa brimstonea myös? Vähän ne vähän tosia. Rikin katkuisia on. Onneks mulla tää teräs menissi? Miekka ei välttämättä hirveesti pure tohon. Sitten skinny knife. Blood crystal. Tää on joku erikoinen. 2 hours later. Minkä taso siellä löytää? Mut oli ihan onnekas sattuma, että tuli Carpenteri vastaan ja se oli kakkonen. Mikä tää vaan kylmästi tämmönen kiivettävä paikka? Mahdollisesti. Noin, nyt se on piilopeinissä. Raunioita ja muita, niin tää on tää paikka. Oi, tää on tää paikka. Tää on aika kuulostaa aika innostuneelta nyt tästä. Hehehehe. No, ehkä tästä vois koittaa. Lähtee tästä koittaa. Katsotaan, mitä meni. Tehdäänpä sänky tänne ihan viimoksi. Mä liikaa vituttamaan sitten kumminkaan. Noin. Kaikkee sitä aikuinen ihminen tekee. Ku kiipeilee muinaisiin raunioihin. Nää on ihan järkevän miehen hommaa tämmönen. Okei, niin jo. Niin jo, tossa on toi reuna tossa akeronilaisessa rauniossa, että se reuna tiputtaa. Eli toi viimeinen nyppylä on tosiaan se kaikista vaikein. Koska se saattaa ihan oikeesti niinku... No niinku, että you are over encumbered. Ööreet. Ja lepopaikat on, mutta siis tän reuna on tosiaan ärsyttävä. Tässä nyt saadaan tulla tipahtaa tästä. Noin, nyt mä pääsin. Nyt se tänne vai? Täälläkin nyt vai? Mikäs on se paras kiipeämispaikka? Semmonen, missä joutuu kiipeämään mahdollisimman vähän. Voidaanpa ihan vettä tässä ensimmäisenä. Joo, tästä pääsee aika hyvin. Tältä reunalta. Noni. Täällä ollaan. Tää on itse asiassa alempi osa, eli sä lähdit ihan oikeasta suunnasta niinku... myöskin kiipeämään. False Mandrake. Ja tästä saa tota purppuraan väriä. Täällä on myöskin tämmönen paasi, mikä tykkää jutella. Katos tonne tästä tuota portaita pitkin ylös. Ah, nyt sä kuuntelet ensiksi näin juttuja. No onhan näilläkin juttuja tietysti. In the beginning it was thus. The blackness of an utter void with the cold winds of cosmic space blowing through it. We have not forgotten our origin slave. Nor the immensity of the void. Nightly, the star dreamers search the heavens for their wisdom, and at midnight, a moonbeam messenger carries the whispered dreaming back to the Warmaker, the Archivist, and the Priest King.
Thus is our future read from the heavens and engraved on this earth. Your service here will bring you much honor. Kun tässä toisella puolella sama juttu. Oh, joo. Niin. Kato. Sama teksti. Joo, sama teksti. Kato ton portaikon päähän. Mikäs mörkö siellä? Demoni. Ootas, mitä otetaan Iron Arrowit muuten. Noin. Pistetään syödä vähän ruokaa. Noin. Teemme, kun lähdetään. Pystyisikö tästä ampua? Joo. Osu. Tulee. No yli menee koko ajan. Mis pörkele? Oh no. Oi pörk! Saakeli! Joo. Nää on aika vaarallisia jo. Tuossa vaiheessa kannattaa... Yes! No. Haista vittu! White Death. Tän nimi on White Death. Valkoinen kuolema. En mä tiedä, onko se Simo Häyhälle sukua, mutta kuitenkin. Mitäs mä oikein sain tosta? Albino Bat Demon Blood. Joo. Demon Blood, Bat Skin. Joo. Ihan kyllä niinku... Tapoiksä se? Joo. Noni, hienoa. Ihan jees. Kato, että löytyykö sieltä jotain muuta kivaa, mutta... Kuitenkin. Katsotaan. Toi on oikeesti ihan hauska paikka. Joo. Tää on se kannibaalin leiri. Joo, jep. Alhaalla on kaktuksia, että ei kannata hypätä hirveä antaa mun. Saako niistä damage? Ei. Aha. Hei, mä takaa tulee hyeenä. Joo, tulko. Ei se mua kiissa. No, varsinkaan kun sä jäit siihen syötiksi. No. mulla on semmonen tyyli, että pitää vaan juosta kovempaa kuin ne. Tai kiivetä johonkin. Mä pistin maton sun asuntoon. No, kiitos. Niin, ja mä huomasin, kun tässä oli jossain niitä piikkejä. Ja samoin, jos yrittää kiivetä itse tästä, niin sitten ei pääse noi piikit. No, no ei ole sit piikkejä, mitä tuossa ylhäällä on. Joo, se on. Eikö se ole piikkien tarkoitus vähän niinku? Joo, mutta siis se oli ihan hyvä, että tuossa on tässä ne piikit. Voi tällä kokeilla, miten noi toimii tässä pelissä niinku. Joo. Siinähän on siis rakennuksessa... Hei, huomasitko? Mä tein aivan, täällä on... Joku huomasi, mä tein tänne paljon. Eli? Tässä pihalla on paljon. Joo, mä pistin sinne ton tanssiin. Joo. Nyt se on varmitettavasti käytössä se paljon. Mä toivon, että se on ollut vähän isompi. Kyllä sinne koko meidän kaasuryhmän saa. Tänne reunoille istuun sitten. Missä se on Antsun arkku? Tuo vaikka tänne sisälle. Mä tyhjensin tuon, kun tässä mulla oli... Mä olin vaan joskus tyhjentänyt kaikki mun kamat tähän. Niin. Toi voi olla sellainen... Niinku... Meidän arkku. Tai ehkä niitä voisi tehdä tähän pari. Joo. Tää on vähän ahdas kämppä kyllä. Onko chest... Onpa hieno tää matto. Joo. Osaatko sä chestejä tehdä? Mä en taida vielä oikein osata. Se vaati jonkin verran. Joo, mikä prosessi on käynnissä?
Mä oon just lähdössä. Tuli vaan ihailemaan mattoa ja semmoista. Ja niin, Flippe, mä ajattelin, että mä otan ainakin mun hahmolle sen, mikä se oli, joku artificer, että se saa tehdä sit niitä erilaisia väriaineita. Niin right. Sitten voitte sanoa, että mitä värejä toivotte. Alright. Mä tein itselleni just katanan tossa viimeksi. Oi joi. Okei. Okay. Harmi kuin näet, ketä tässä on. Kai sitä sampuu vaan nousipyssillä ja sitten houkuttelee sen tänne ja... Lystii sitten, jos ei se ole mikään hyrny. Tää on ihan hyvä idea. Toi on tralli äänestä. Mä näen, että sillä on... Armori. Kato, mä näin siitä vaatteesta. Kakkosen fighteri. Haluatko sä tuon? Oh! Mä teen mitään. Se on hetki aika. Haluatko sä tuon kakkosen? Hello! Lauri jotain. Hetki, ai kakkonen? Niin kuin se on. No voin mä se ottaa. Mä tuun. Okei, missä piti mennä? Mulla mä olin just yhdistämässä. Joo, bugaa sillain. Niin. Mut se on itse asiassa Steam-bugi enemmän, että se... Siellä jossain oli ohjeet, miten se pystyy ratkaisemaan. Sitten kun tätä alkutunnaria ei voi skipata millään. Voi, mut siihenkin on ohjeet siellä dokumentissa. Mä oon muuttanut se vain, että se on mustaa ruutua näyttää. Mä otan sitä, se menee ehkä niinku siihen alkuun mulla, sit se lataa ne modit sun muut, niin sit sen pystyy skippaan. Se vaan vie enemmän aikaa sitten. Joo, kaikki ei pysty nimittäin skippaan, niin tossakin on eroja pelaajien välillä. Kaikki ei pysty skippaan sitä alku... Joo, kaikki ei pysty skippaan. Ai jaa. Otaks se kumman viilopeini? Tässä on ensimmäinen vaikka. Ai säkin otit. Joo. Double feature. Eli kellä oli muuten soit? Mulla on kahden käden ase. Sori, ottakaas ihan pieni hetki. Ihan pikku hetki, sori. Okei, mä teen nopeesti nopeesti tosiaan. Mä niin tein tyhmästi, otin yhdestä tuli kuvasta asiasta kiinni tässä koneen vieressä. No niin, voi jatkaa. Se on se teen juonti on vaarallista. Joo. Niin mä teen soihdu. Mulla on soihtu kyllä. Mä en voi käyttää sitä, kun mulla on kahden käden ase, niin... Joo. Meni aina pimeeksi, jos mä huitoon. Ihan miten haluatte. Jees. Jees, valmis. Niin mä laitan muuten Ironhead Arrowit. Noin. Näitä voi ihan eellä kerätä, jota on maassa. Okei, se ei suostunut papulla keräämään, niin... Papu tuota perseeseen. Okei, nyt taitaa tulla. Onko se Antsy, joka tankkaa vai? Älä ammu mua. Joku näyttää valoja, joku tankkaa. Ne tankataan jo. Mä otin jalka-ausua. Niin sitä toi mömmö tosiaan hidasta. Täältä tulee. Joo.
ai. Siellä se jo häämöttää. Oi, katoppas. Oi. Vähän ennakoin tuon väestön. Tietääks mä mitään? Tässä vaan loppuun asti, niin... Joo, se tulee semmonen niinku visuaalinen merkki ja kuuluu semmonen pieni ääni, kun se... Mehän voidaan pullata toi nyt niinku... Joo, siinä näkyy... Tässä... Hohtaa tässä se. Pitäis... Joo, tässä pitäis olla tota niitä pieniä hämäkkejä tossa edessä. No. Näkyy tosi hyvin se hohto tässä näin niinku... No mitä? Tässä se sylkeminen nyt? Ne veti hämähäkin. Okei, okay, Sorcerer, New Journey unlocked. Okei. Okay. Näissä ei tullut lihaa. Ollaanko valmiina? Mä voisin mennä tänne korkeleaan. Mikä se on taktiikka? Ainakin toi stealth-tamake pitää saada aika siihen. Okei, okay, eli Kantsu... Ammut jousella, mä tankkaan sitä. Mä tuun kanssa sun kanssa taistelen. Kyllä se teki se Antsu. Ois se muuta aika ruma. Kyllä pitää... Pitää vaan staminaa kyllä, ettei. Otin osumaan. Peruuttaa välillä, että saa staminan. Pantake. Poisonet. Joo, sama. Kiva vaan. Miks sä pistit miekan pois, nainen? Otin osumaan. Tää on myrkytä. Oi. Se on mun perässä. Puolet menny. Ai, nyt se osuu mun. Okei, nyt se tulee mun perään. Ottanut jalkaan ruma. Äys. Ai. Mä oon huonossa kunnossa. Hyppä oli aika paljon. Mä oon huonossa kunnossa. Mäkin hiilaa. Mä oon huonossa kunnossa. Puolit hiilaa vaan. Oi saatana. Nyt kuullaan koko sakki. Poisonetkin. Hiilaa vaan. Tullaan suorittari. Onko Flippeni jo kuollut? Ei. Tapoiksi. En vielä. Kohta. En sä oot vielä kiinni. Jaa! Hehehe. Pyrkää, kun se tekee damage.
Mä tein niitä Land Viperin siteitä, ne auttaa aika hyvin. Joo, siinä vaan kun ne pitää kompatin ulkopuolella laittaa. Oho. Joo, mä tuon niitä sulle. Täällä on tutun näköisiä raatoja. Nimenialainen kypärä. Onks se on spavannannu se hämähäkki vai onks toi vaan kuollut pysty? Se korpse joo näyttää. Se oli syöny nemedialaisen tyypin. Joo, mulla oli tämä näin rolling knifeja. Nemedialainen kypärä. Okei, okay, mä voin ottaa se. Legendary. Tää kyllä kuuluu sulle. Mä hommasin jonkun verran sitä alueeraa. Tulee taas. Flippen sun vieressä. Siinä vieressä heti. Tässä on kaksi nuotiopaikkaa. Mä oon itse pistänyt molemmat. Laitaks mä tähän mun petrolli vai? Ei me tähän haluta spawnata enää. Jup. Tuo menee joku. Täällä on iso krokotiili. Se on pomo. Mini pomo. Noni. Tosta kannattais, että cleaveri. Tai skinning knife joo. Skinning knife. Tuli. Roko, hämääkki. Mulla on vähän menut. Mä sain joku Shade Blossom ja Advanced Weapon Repair Kitti ja kaikkea. Joo, katsoks oli pomo, niin siinä oli paremmat noi lootit. Seurataan typpeniä seuraavaksi. Ootas, mä otan tän. Siis se iso kroko kannatti, mutta... Mä otin molemmat. Joo. Pihvit mukaan. Sitten okay. Joskus mulla vaan. Pupu. Mä otan sit tähän sängyn kyllä nyt. Tällään kato, mä pelaan tätä peliä. Mihin sä laitat sen sängyn? Heti kun mä vaan löydän sun paikkuun, että menee. Sitten tänne vaikka tänne näin. Joo, sama taktiikka. Okei. Okay. Ootas hetki. Miten tää placeataan? Eli se tulee sun tästä nopea valintaista menusta. Eli sun täytyy se ensiksi raahata tonne numeroon. 1-8 valikkoja sieltä placeata. Se on huonekaluilla on sama juttu. Okei. Okay. Toi on kertakäyttöinen sitten. Antsu, mulla on sulle parempi petrolli. Joo. Anna vaan. Tää on monikäyttöinen. Noin. Sanoko sit Rami, että nää heittoveitset tekee sen 71 damagea vaan silloin kun ne heittää? Mun mielestä joo. Elikkä siis... niillä lyöminen... Ei, mulla oli joku skeleton kii. Miks mä en vittu tajunnut sitä? Ei se varmaan ollut... No jaa. Niillä ei kannata lyödä siis. Tai se on niinku ihan turhaa. Mä en oo testannut. Annoitko sä mulle sen petrollin? Annoit. Mä tiputin sen tohon maahan. Joo. Mä en ottavina sen ja nyt se ei näy. Se on scrollaa sitä sun inventaariota alas. Ei oo tossa se on. Laitetaan se. Sitten Flippenillä on joku idea. Overlap with another spawn pointti, okei. Niinku sulla on se siinä, se aikaisempi. Miten se sitten otetaan pois? Eetä sen kohdalla, niin se antaa piirrekavaliko. Rehtaan tuon inventori. Mihin se nyt katos sitten tää toinen? Eikö se oo tossa mulla kasissa koko ajan tyhmä minä? Mm-hmm. Noin. Noni. Ja sitten cleaveri vaan paikallaan. Niin te ostaisit trolleja. Näytän vanhan petrollin tähän. Mä droppaan vähän tavaraa muutenkin tähän. Noniin, mihin päin me mennään? Mitä sä kysyit? Trallejako te haluatte? Joo, tralleja meiltä puuttuu vielä. Elikkä meillä on Carpenteri ja Blacksmithi nyt tällä hetkellä. Elikkä jousilla aloitetaan. Aha. Kyllä Archeri. Toi oli se tyyppi, minkä mä näin.
Miksi se on heti mun perässäni? Jos sä olet vaarallisin. Ootakas. Antakahan mä. Mun täytyy testata tota damagea tällä. Mä vikkaan, et se ei tee mitään damagea ilmaks mä elämä heitä sitä. No, mitä? Mä kokeilen tätä. Ei kun Jason Archeri, no ei sit. Vasta koska. Tulee. Ensimmäinen on craftaaja. Tanneri, toimen tarvitaan. Mä vaihdan. Ei se tee mitään damagea! Älä tapa sitä! Älä Antsu, tapa tätä, tapan muut. Fighteri on sekaan kasassa, perkele. Muuten kärsin tässä näin. Vaihtaa asetta. Voisitko vaihtaa vittusta asetta? Mä kuolin. Ei nyt. Aaaa! Juokse! Juokse! Juokse nyt, vitu mä oon hidas. Mä oon crippled. Tulkaa hetki. Mäkin kuolin. Se tuleekin suoraan kimppuun. Se oli liian lähellä toi spam pointti. Ja nyt ne on siinä spam pointin päällä niinku molemmat. Niin. Mä tapoin toisen. Niin. Spamnaanko mä mihin? Kai mä spamnaan siihen petrolliin. Joo. Joo, totti onko. Yes. Joo, tos. Niin me ei nyt saatu sitä trallia sitten. Ei kai. No mennään uustaan. Hop, niin tää... Me pitää mennä jokin tota... Suojaa. Piiloa. Mihin me mennään? Kohan tässä... Kallio. Kans. Tuli vaan näitä saatanaa hyönyjä. Hyöteisiä. Noniin. Niitä voi syödä. Tässä mä tehdään niin, että mä... Hetkinen... Viaa se tähän tulee. Eiku ei tukka. Flesh Eater Falls. Se Tanneri on ollut kyllä ihan hyvä, mutta täytyy nyt etsiä. Täällä yksi vartija. Oikeella. Oh. Sori, mä otin jo siitä tavarat. Niin, no en mä tarvi oikeesti mitään. Vasemmalta tulee. Siinä on yksi PR-eri. Se on vieressä. Älkää tappako sitä. Ei kun PR-erin voi kolpeta. Mut fighterin voi tappaa. Mä vaan okay. Sinne... No, okei. Okay. Joo. Okei. Okay. Joo, no. Darfari Armorer. Kolmonen. Tää ois voinu olla hyvä. Damn. Niin. Eiku niin, tossa on toi leiri. Mm-hmm. No tossa on yksi leiri, josta tosta haluat tsekata. Joo. Miten molemmat tuli. Mikäs tää? Fight. Joo, niin näkö se on jo kakkonen. Tää on trallihomma, jos olis mä ainakin voisin tulla. Niin, siis se olisi tarkoitus. Joo. Katoin äkkiä vaan kelloa. Että oli hyvä. Ja sen näkee, niillä on siis tommonen niinku essu päällä yleensä.
Oikealla 2, vasemmalla 2. Corner of the bones. No, mulla alkaa vaatteet vähän sanoa itsensä irti. Sulle voidaan vaikka paremmat hommata. Tätä paitsi. Miksei tää osu nyt kehenkään? Ah, Exotic Flesh. Bone Claws. Nice. Joo, siis Exotic Flesh oli siis semmoista hyvälaatusta niinkun, että... vasemmalla. Toi tyyppi, mikä on polvillaan. Todd Knack. Missä täällä on tyyppi polvillaan? Ihan suoraan vasemmalla. Ai toi! Sekä me tarvitaan. Eikö se on jousimies? Jos ne vaan näytti, ne on jotkut blacksmithit ja tämmöset on... Käsityöläiset on joskus polvella. Okei, toi... Taitaa olla entertaineri. Performi vai? Joo, carpenteri. Ai, sorry. Mut me ei tarvita tota. Ai, niin joo, ei me tarvita. Meillä on jo vastaava. No, se oli komea. Mennäänkö meidän poliiseen? Ylhäällä oikealla on yksi pieni leiri, ja tässä on tämmönen leiri, missä on strutseja tietysti ympärillä. Tuolla mä en ole vielä käynyt, kun mä en jaksa noita strutsien kanssa ruveta tappeleen. Sitten tuolla on ihan helvetin iso leiri tuolla raunilla. Niin on. Älä mene lähemmäs tota... Siinä on Rognoussi. Mehän voidaan tota jotenkin tää leiri kattoo nyt, kun joo. Teette mukaan. Joo. Niin. Antsu, tuuks sä tukemaan? Joo. Mikähän jäbä tää on sit? Sillä on se Esso, joten onko se tärkeä? Ei. Se on fighteri. Se on fighteri. Strutsi tulee. Mitä strutseista saa, by the way? Höyheniä. Niistä saa nuolia. Okei. Okay. Kerätään ne sitten. Joo, kyllä nuolet. Niitä tulee niin harvoin. Niin. Ottakaa se hetki, mä otan nää strutsit tästä. Haluatko jompikumiteista ottaa jotain tavaraa multa, koska mulla on ihan täyset, mä kävelen hitaasti. Niin, mitä sulla on? Niin. Luita. Metallia. No ne on nyt vähän turhia siis. Mikä niin? No, mä pystyn nyt liikkumaan. Joo. Se on semmoista tarkoituksenmukaista luuttaamista kannattaa tehdä. Mulla on vaan sanoa, että mä vaan seikkailen. Pitää piakkoin laittaa lisää ruokaa. Niin, joo. Niin siis on pari lihaa, mikä saisi hyvin. Kyllä. Niin just tosiaan siinä on se, että mitäs jos niinku... Saaks ton linnun tappaa? Ammo. Ja sitten tuossa ekan majan luona on joku. Sekunti. Nyt Antsu, tarjotaan sun diplomatia ja saat jokin palvelua, niin meppäs puhumaan. Onnistuuko se, jos mä meen puhumaan? Joo, ei. Onnistuu. Meet vaan puhumaan, niin me katsotaan tästä. You asshole. Mulla pitää hommata paremmat vaatteet, tää on vähän ottaa turpa. Joo, ja tyylikkäämmät. Oi, tuossa on toinen tuossa vieressä. Mikä? Hetkinen. Niin. Mikähän toi sitten olisi? Pitäisikö toi ampua vai... Pitäisikö akros? Se ei näe sut, niin voi hiipiä lähemmäs. No vittu! Archer. Leiristä tulee... Medicine Man! Eli shamaani. Se on sorcery. Oi! Mä pitäis tappaa? Varmuuden vuoksi kyllä. Mä otan täältä... Silver coinia. Joo. Sidearm. Mikä toi on? Batskin. Sorcerer's skull. Se on joku. Mä otin mukaan. Sidearm joku ase vai? Ei.
mitään hajua. Tässä on useampi päivit, mä en enää tiedä mitä tässä on. Okei, Tanneri, toi me tarvitaan. Okei, mä jätän sen teille, mä en uskalla. Joo, kato, kun siis sä tarvit ton pampu, Antsu. Mun täytyy rakentaa sulle pampu, niin... Exotic meat. Joo, se on hyvä, se on hyvä, se exotic meat. Hyvänä helvettiin. Jees, mä otan tän Tannerin mukaan. Perhänän kannibaalit. Mitäs kannibaalit? Niin vaikka toi, jännä toi niitten hyökkäys tuolla miekalla, kun se on noin kauheasti tota rangea, ettei osaa arvioida sitä oikein, tosuuksi vai ei. Miten blokaattiin? Control. Mitä helvettiä? Jos sulla on kilpi. Joo. Joo. Mitä kävi? Ei, Flyppenille. Pelottelee mua nää kannibaalit, kauheeta ulinaa vaan kuuluu. Joo. Päästäis tästä tonne suoraan, me pystyttäis oikaseen. Mennään täältä alhaalta. Joo, se on se reitti, millä pääsee tohon loivasti tonne joen rantaan. Kun niillä on joku sellainen ase, että se tekee joku ihme cripple-efekti, että mä en pysty niinku rollaamaan pois. Joo. Joo, ei sorcererit tapetaan heti ensimmäisenä. Mulla on täällä tämmönen case, että mulla on kolme krokotiilia, kaksi hämähäkkiä ja kaksi kannibaalia. Kukaan ei liiku mihinkään, ne vaan kattoo toisiaan. Onko siellä semmonen standoffi menossa? Joo, tuijotuskisa niinku. Mulla on muuten, kun myös mä ammun niinku, jotain jousipyssyllä, niin silloin välillä tulee semmonen, niinku, että se ei niinku... Se joko pysähtyy kuin seinään, tai sitten se menee ehkä ihan huit sinne varaan. No, molemmat vois olla tietysti, että se ei... Okei, nyt se hajos. Onneksi mulla on toinen köysi tässä. Osaan pomorokotiili vieressä, by the way. No, sä tapat sen. Se tulee kohti. Sä olet kuolemassa. Tiedän. Mä lähden karkuun. Mä kuolin. Mä haluan, että kun menin kuolemaan. Mekin kuoltiin. Joo, mutta mä en tiedä, missä päin karttaa sä oot. Siinä kohdassa, missä sä kuolit. Sä näet sen hautakivessä siellä. Se ei nyt näytä sitä hautakiveä, se näyttää sut. 6.5 hours later. Eiku, perhana nainen, älä kiipee ylös, vaan seuraa flyppiä. Tapetaan noin vai? Joo. Eli noitain... Pystyttekö se tulee etelään? Miten siinä kaiken meni päästä läpi toi? Joo, en mä asu siellä niinku tytenä sitä. Joo, se pysähty toi nuoli niinku seinään. Mä oon toi... Mikäs tyyppi? Eikö tää on fighteri? Varo. Mulla on liikaa painoa, perkele. Täällä näin lähden. Niinku, mä tän kilppareita. Press E to track. Ei tää anna mun. Eikö nyt se anta? Nyt se on sulla mukana. Se pukastaa sen, se ei anna. Meppä uudestaan. Joku se hetken aikaa, mut se pukaa mulla. Okei. Mä painan E-tä pohjassa. Ota noni. Nyt sulla on. Okei, mihin sit pääsi Rami jo? Mä oon menossa tätä joen vartta niinku tonne... Joo, voidaan ylittää vaikka tästä. ...tonne meidän tukikohtaa. Flyppen, suojeleks sä mua? Joo. Plus sä teet niten köyttä, kun... Ne kattoo meitä, mut ne ei hyökkää, ne vaan... Mä sä oot siinä vieressä, kato. Joo. Mi? Tietysti tää serveri on nyt useamman päivän toiminut myöskin, ja mä oon tehnyt tässä kaikkea muuta koulutehtäviä muun muassa. Terve! Joo. Onks tää juoksukisa? Ei. Mulla on vaan more confident olo, kun te ootte siinä. Tuosta alas.
Kuoleeks nää, jos nää mennään alas? Ei. Ei kovin helposti. Tää ei ole niinku muut pelit. Ei, tämä ei ole niinku muut pelit. Tää on tää aika perinteinen Survivor Crafti, mutta... Mulla jäi toi yksi tralli tajuttomana tuonne noin, niin täytyy sekin hakea erikseen. Mihin mä enää viedään? Tähän. Joo. Mä pistin sen Tannerin tohon noin. Flippeni, otaks sen trallin tosta tosta Wheel of Painista? Okei, nyt meillä on armorikin.